me lahjoittaa vähän rahaa Syyrian uhreille? No, ehkä. Mut mikäs se järjestö sitten olisi? Niitähän nyt on vaikka miten monia. Niin no sehän on just se ongelma, kun ei tiedä mikä on luotettava järjestö ja mikä ei. Ei me voida varmuudella tietää, että se meidän antama raha päätyy lopulta oikeaan osoitteeseen. Ai vähän niin kuin, että jos näkee hukkuvan, niin ei kannata heittää sitä pelastusrengasta, kun ei voi olla varma, että osuuko. Tai mikä pahinta, että se osuu. Koska sehän voi olla semmoinen kova rengas ja sitten kun se kaveri saa sen päähän, niin se pyörtyy ja sitten se hukkuu ihan varmasti. Mä nyt tarkoitin sitä vähän niin kuin silleen vertauksena. No anteeksi, kyllä mä ymmärsin. Musta oli vaan niin hauska kuva, että apua. Ja sit se saa renkaan naamaan. Olet ihan mahdoton. Mä nyt tarkoitin, että jos sitä pelastusrengasta ei heitä, niin se hukkuu varmasti. Niin, tai sit se oppii uimaan, kun on pakko. Niin, eli sun mielestä ei kannata lahjoittaa rahaa? Ei kun lahjoitetaan. Mutta ensin pitää vaan selvittää, että mikä on luotettavia järjestöjä ja mitä eroja niissä on. Meidän pitää valita meille sopivin. Joo, no se on kyllä ihan viisasta. Kumman otat? No, valitse nyt.